Käskyä en veren vietin. Ja miksi en tie sitä ja tätä ja osta tätä ja tuota ja oh. Sillä ja tällä tavalla se merkki vanha. Sen on vanhuuden! Terve vuo. Nyt se sitten tapahtui. Nyt se sitten pomppi. Pörkele. Satanaiten saa. Seinä on. United Kingdomista on laitettu. Charles laitto paketti. United Kingdom, eli Englannista. This package is from England. Kiitoksia vaan Charlekselle. Minä soitin Charlekselle sinne, että helvetti kun ei Leolanti, ei saatana sanoa noita pulttia mitenkään. Tässä Charles sanoi, että ei lähde mitään, jotta odotapa vähän aikaa hientekijä semmoista. Kohta tullut tota. Onko mulla anhamo? Onhan mun herra, onhan mun. Hienpä kahtoo tuossa, että onko hänellä tuolla liiterissä Charles kahto Kingdomissa, niin onko hänellä pultti. Nyt niitä pitäisi olla tässä. Kovasti Charles laittoi terveisiä kaikille katsojille. Ja Katerineekki, kun Katerineekki laittoi kaikille katsojille terveisiä. Terveisiä hurjihuono. On tullut huolissa, että mikä on Katerinalla, että miten ne on sitä leikelleet. Katerina vähän väljäksi on mennä. Tuo Williams oli vähän moitiskellut sitä, että kun on ihan niin kuin painas vanahan savotta suoppaa sen lasketteli, niin taas vähän tiukemmaksi saa sitä tämän. Sen takia se on ollut sillä sairaan. Kovasti kyllä tässä nyt sanoo, että perhe-elämä rupeaa sujuumaan nyt paremmin. Feeling cool, perkele. So much hello and thanks for the English people. Mutta ei kiitellä vielä. Not thanks anymore. Katsotaan nyt ensin, onko se sinne päin nuo pultit. Tosiaankin, niin nämä tuli Englannista, tuli nämä pultit. Tractor spare parts. Wesleyan house as borne Derbyshire Dep United Kingdom. Joanna Griffin panna. Upsilla tuli, että Upslaakilla. Katsotaanpa sitten ensin, onko ne sinne päin. Päin, looking bottle, kuttain. Pois, looking bottle, kuttain. Katsotaanpas nyt katsotaan. Mä en ikään puhuta tässä vähän harmaa. Tässä mulla on tosiaan kun minun piti, näkö sen Marjakankalta on jo toista kolmatta viikkoa tilauksesta ollut vai kuukaudellakin kohta, että missähän vaiheessa ne mahtaa tulla. Viime viikolla vastattu vielä pari viikkoa ainakin mennä. Sillä joku ostaja on vaihtunut sekaisin on ollut heille. Viivytyksiä ollut. Mä en tiedä. Siis tämä on nyt oikea pultti. Tämä on Marjakankalta tilattu. Ja näitä ei koko maailmassa ei, kun tämä on ainut oikea pultti. Ei sinne päin. Mutta tässä on niitä nyt toivottavasti lisse. Mutta en tiedä. Hyvin keptinen on. Olen keptinen. Nyt minä olen keptinen vähän. Mutta onko se, että onko näinkö on? Että onko nyt oikeat puutit? Älä ota pulttia. Minä olen keptinen. Pakastin, mistähän tuolta asti Englannista tullut in England. Niin pitää olla hyvä tie. Pakattu! Kuahan tiiä. Siinä on. Paljonko nämä maksaa?
906,49 GP:tä eli puntaa makso nämä teerin komponentti. Ja sitten tuli vielä piti tullata eli makso tuo kaikki fiit eli kulut, eli tuo tullimaksut, kunnollinen tullimies otti nuo nämä alvit ja semmoiset pitää, kyllä työt ymmärrät. Jaa, tuohan tiiä, onko ees sinne päin. Pikkuhiljaa saisi kyllä tuo pulttihomma ratketa. Tosiaankin marjakantenka on sillaksista, mutta mennään vielä aikoja tupaa. On hyvin kyllä pakattu. Mä pultit luulisin, että nyt hirveästi. Siinä on yksi. Siinä on tuo. Onko tämä lyhempi? Eikä oo, kun just on samanlainen. Englanti. Tämä on. This is from England. This is from Finland. Veikkoon, että tämäkin on Englannista tilattu. Oiva pattes. Jaha. Katsotaan, missä käykö se. Tuo. Pasko on noissa kierteissä. Eikö nämä kierre käy sitten perkele. Katsotaanpas nyt. Siellä on sitten no sekin on aika lähellä samanlainen. Käykö ne tähän? Mä sanotaan, että ei kierre nyt sitten samalla. Persekarvat. Mä kiertyy kyllä. Onko perkele, että nuo kierteet on nyt erilaiset? Vittu näin kanssa. Puntti on kyllä oikein näköinen. Se on pasko on kyllä tässä. Otanpa sitä oikein tuo. Kyllä on sitkeitä ollut nuo. Sanon, että käy vaan sieltä hakemassa, kun niitä ei oo. Männösesi. Männösesi. Männö ihan sormivoiminsa pikiristä. Harma kiertinen, tai siis tiheä kiertinen, tuossa on vähän ihmisen paskoon tuossa. Kyllä ne taittaa sinne oivapattessa olla. Saman näköinen on kyllä tuo puntti on. Puntti tutissa. Eli nyt mulla on näitä 50, minä tilasin näitä tuolta. Eli nyt mulla on niinku, katsotaan. On pantu. Kolme. Neljä. Viisi. No viisi on nyt noita puntti. Silti aika sitkeä menee. Se tuo kierre aika lähelle kyllä oikeita. Nuo minä kyllä siihen laitan joka tapauksessa nämä. Onko se vittu, että tuo kierre sitten ei? Ja tietysti minun tuulilla se on se kierre sitten. Käykö ihan siinä. Meikäläisen tuurilla se on semmoinen. Ja samalla niin se on kaikissa tullut.
Laitetaanpas tuohon. Kiedetäänpäs kunnolla se tuo. Kato nyt katoutta. Melkoinen saaka on ollut noihin punttiin kanssa. Näihin punttiin. Punttitutiissa. Takaisin minä nyt en näitä kyllä. No, they not going back. Käykö tuu? Eipä tietenkin. Kokkelen tuossa kierrän. Kierrän varovaisesti. Tuonpein roski. Rallallallei. Tuo ei ole ihan. Se tuu. Tuo käpylä, että minä sen kokkeen. Rallallallei. No niin. No. No, elää nyt. Elekee nyt minulle. Joo, tullo se läpi. Kyllä se on oikee. Oikee tuo kierre. Vaihteeks näin? Näin on näkyy leipä. Näin on näkyy leipä. Joo. Uudet puntit tyyrit. No, eihän siinä, mitä pitää ottaa kokkeen. Ruostetta on tuossakin, limakossa vähän vastustaa. Tota, ruostetta, no tähän voi pikkusen laittaa voiteluainetta sitten. Mutta missä tässä on se ruosteen irrotun tuossa? Varastossa. Sarleksellä jossain varastossa ollut. Niin. No nyt niitä ainakin. Eli 5 on nyt tuossa. 1, 2. Hetkinen, 1. 2. 1, 2, 3, 4, 5. 요. 요. 그래 나인 온 아시 나큐. 나인 온 나큐레. 5 eli 1 2 3 4 5. Eli minä saan kaikki nyt nuilla. Laite. Tuo saattaa olla tiukassa tuo.
pääsin työntelemään noita lumia tuosta konekentältä. Joo. Eli pulttisaaga jatkuu tuota. Pulttisaaga jatkuu. Iäis, iäänä ja iän kaikkiin. Mutta kiitoksia vaan Sarlekselle sinne ja terveisit tuota Charlottelle ja Williamsille sille. Jospa sen pellon kiristetty on vähän, niin ei ole ihan kuin vanha savotta lapikas, että sapi painella on ihan tietämättään painella. Tein pieniä operaatioita. Sen takia ne ei ole sitä huuvelleet tuosta. Se nyt sen saattaa Kateriinalle, että semmonen se oli. On tietysti vähän yksityinen tuo, että en tietysti niistä, mutta ei ole. Kuningasvonne niin ei ole sitä. Ei ole sen kummemmin, ei ole huuvelleet siitä. En tiedä tullutko sitten jotkin tiedotustilaisuus sitten, että nyt se on. Kyllä se nyt on hyvä sitä tuo aivan pattis. Joo, mutta nyt on pulttia. Pesen pulttia ottaa.